Savopuiston kääpiökoirien erikoisnäyttely on pikkuhiljaa lähestymässä sitä huippupistettään. Vieressäni Best in Show-tuomari, hyvät katsojat, Carlos Fernández Renau. ¿Cómo estás, Carlos? Muy bien. Feliz de estar aquí. Muy, muy feliz. Muy, muy también. Carlos, shortly you are going to choose the best in show dog. How are your feelings earlier today? Have you seen nice dogs and have you pointed some? Well, I only has been judging my dogs, the dogs that I did in the morning, and of course I have a couple of them that I like, but I am looking forward to see the other best of breed winners. Of course. Do you have a favorite or just you want to see first everything and then you will make your decision? I never has a plans in my head. I want to be in front of that dog and my decision at that moment. I don't plan ahead. That's true. So we wish you good luck and we look forward. What is your decision? Thank you very much indeed. I will try to do my best. Carlos Fernández Renau, espanjalaisvieraamme. Hän on siis valmis tähän tehtävään, mutta toki päätös tulee sitten sen mukaan, mitä hän näkee. Toki hän tietää omat rotunsa parhaat koiransa, mutta katsotaan, mitä muilta tulee kehiin. Hän on kuuluisa Del Zarzoso Kennelin kasvattaja. Hän on allrounder. Hän on Carlos Fernández Renau from Spain. Meillä on hetki aikaa, kuulkaa sähkötkin poikki, että näinkin käy. Mutta hei, nyt sitten on aika ottaa sisään Rotun se parhaat koirat ja aloittaa Best in Show-kilpailuja. Meidän tuomari lienee aikamoisen valmiina. Ja tätään tulee arvoisa yleisö, ladies and gentlemen, our dear Best in Show judge, Carlos Fernández Renau. ¿Cómo estás, Carlos? Muy bien. Con ganas de ver. And now you are ready. Yes. Go for it. Ya nyt se lähtee ja sitten ei saa unilla kommentoida tuolla. Fernández tekee keskikokoinen villakoira lähtee jatkoon Tiibetin terrierin, Mioken, Lhasa Apso. Ja sitten sieltä Bostonin terrieri. Ranskan purkki, Ilan harjakoira. Papillon. Isan Fise. Ja näin on Carlos, tässä Stemlet. Ja tässä se on, ja annetaan taas pikkasen, tehdään näitä Sounds like what the chairman says.
Tässä vaiheessa
Pekka Akso sekä Kristi Rotanen. Ja nyt sitten mennään Liekasalan Pyhmäkärjään. Nyt on täällä kaivukuissa parmiisia kortistaan. Sen Carlos on päättänyt sijoittaa keskikokortinilla kohdalla. Keskikokortinilla koira Cannon, Aini omistaja on Rineksi. Carlos osoittaa iso krisel. Iso krisel on Rakkipitterkoppi, omistaja on Jaana Kappi. Ja katsotaan kuinka kaivukuissa kortistaan. Sitsua, Leopatra, Hirdais, joka nyt sitten taas yhdessä tallen tämä visko, jota omistajat ovat. Pia Helistön Laurila ja Johanna Pais. Tässä on Kaivalin kauniina koira tai muuta kuin nyt sitten kuvia napsimoja. Jaha, sitä on niin kuin Kuntsakennelissä oikein kaksi verrallisella Tervakosken kansainvälisen näyttelyn Best in Show on myrkkynyt samojen omistajien Lasa Akso, että mikäs onkaan tämä on päivä teijäksiä. Kiitoksia kaikille ja saankaa päivämäärä yhdessä, eli nähdään 38.2015, kun toidoksi jottilaa. Silloin tarkinnut. Hoho, kuulkaa. Näin on Kaivopuiston kääpiökoirien erikoisnäyttelyssä valittu kaunein koira. Ja koira on tässä pöydällä. Se on Lasa Apso, Shi Shua, Cleopatra Yurudais. Carlos, was it easy or difficult? Was quite difficult because the lineup was really beautiful. I was very impressed with the overall quality, but that bitch I think is outstanding. She's a feminine bitch with a beautiful type and during the whole time was asking to be the winner, so she deserved it. Näin Carlos sanoi, että tämä koira vaati voittoa itselleen. Hän sanoi, että se on kerrassaan upea narttu, joka kerta kaikkiaan oman ominaisuutensa vuoksi vaati voittoa itselleen. Ja näin tässä sitten kävi, että voitto heltisi. Nyt täytyy kysyä onnelliselta omistajalta, toiselta sellaiselta. Ei ollut ensimmäistä kertaa pappia kyydissä tämä koira. On todellakin voittanut aiemmin tällä samalla areenalla, mutta mikä, onko tämä voitto nyt makeampi kuin edellinen vai pistetäänkö samaan piikkiin? No kyllä se menee samaan piikkiin, mutta on se tietty aina makeeta voittaa. Tämä on kuitenkin tosi hieno näyttely ja arvostettu ja on paljon hienoja koiria, että on monta voittajaa. Näin se on. Tässä vaiheessa, thank you Carlos. Ja vielä kerran onnea voittajalle. Ja näin on meidän aika päättää tämä live-striimaus, eli suora lähetys täältä Kaivopuiston kääpiökoirien erikoisnäyttelystä. Ja pistäkää kalentereihin päivämäärä 30.8.2015, kun Toy Dogs Go Finland. Moi!